morjestaa. Katsottapas tuossa vähän se pienemmän koululta Jike ja Relaxilta. Ja näitä löytyy sitten verkkokaupasta. Vähän mikrojikipuolta. Ja nehän on erittäin hyviä mikrojikit just ahvenelle. Ja kylläpä ne toimii joskus sitten kuhallekin. Monenlaista väriä löytyy. Erinäköistä. Varmaan siitä oppipelit löytyy. Sitten vähän pitempätä. Siinäkin on ahvenelle aika hyvän näköistä peliä. On luomuväriä ja ärsyväriä. Sitten on tuommoista. Tuomusta. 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 Ja nämä kyllä niin kuin hallekin mennä ihan varmasti, että ihan varmasti kuhallekin kelempaa. Ja siinä on vähän tämmöistä pienemmän luokan Ikeä ja sitten löytyy verkkokaupasta niin Robsot-lajitelma. Se on tämmönen lajitelma. Niitähän löytyy kahdenlaisia. Toisessa on tehty tapsi valaamis. Mutta tässä tullut sitten kikitä. Sitten tullut tämmöisellä uudella systeemillä nyt kiinnitettynä tuo Robsot. Elikkä tässä on viehenlukko. Niin tämä viehelukko kiinnitetään niin siima, nyt kun viehelukko on siimassa, niin aloitetaan se näin tämä homma, niin viehelukko on kiinnitetty siima, eli tämä viehelukko on nyt siimassa, niin kuin ajatellaan, että siitä siima menisi nyt. Niin tämä Robsot-koukku, niin pujotetaan siihen viehelukkoon, noin. Voisin nyt roikkuu, niin kun se on siinä tuolla normaalisti. Ja sitten sitä työnnetään vaan tänne ylemmäs. Tuonne ylemmäs työnnetään yksi napsas. Eli se napsahtaa tuonne sitten, kun tuosta työnnetään. Eli se tavallaan lukittoo itsensä. Noin. Eli se menee niin tuonne lukon juureen tuonne, mutta se ei irto sitä mihinkään. Se ei irto siihen mihinkään. Eli nyt kun tässä on siimasta nyt virvelistä tullut siima tuohon. Se on tässä ja sitten tuosta vaan alapuolelta niin tehdään se tapsi ja siihen se paino. Ja se on siinä. Eli ei tarvitse tehdä ennen erikseen siimasta sitä tapsia, vaan se saa näin nopeasti, kun se pujotetaan vaan tuohon viehenlenkkiin. Ja napsautetaan tuonne viehenlenkin juurelle tuo koukku. Ja sitten vaan paino alapuolelle, niin siinä on Robsot-rikki, jos on valaaminen. Ja sitten kun haluaa vaihtoa heittojikkaakseen takaisin, niin tämä vaan irrottaa tämä Robsot-koukun ja laittaa tavallisen jikierrot vähentämään ja ottaa sen painon pois. Eli sen painon niin tekee sen tapsin sillä, että siellä on lenkki, niin senkin saa nopeasti sitten vaihdettua. Ja tämmönen lajitelma on verkkokaupassa, niin siinä tullaan 3 näitä valaamis
valaamisalussa miehen lenkissä, niin kolme rapsotkoukkua ja niistä tullaan myös tavalliset pienet. Ja sillä päässä sitten rapsottaksen aloittamaan tuolla tavalla. Yksinkertaista ja helppoa. 5 munter, eli pottukoira 5 senttiä, 5 munter lajitelma ja sitten on 7 senttiä. Ja ne löytyy kansan verkkokaupassa ja 7 senttisessä, niin sieltä löytyy erittäin hyvä väri kuhalle, ahvenelle, kummallekin mennään tämän 7 sentin koko. Ja näihin on yleensä näihin setteen koottu niin sanotut hotspot värit, eli semmoset mitkä on hyvin toiminut. Tämä väri on klassikko. Tuo on klassikkoväri kyllä. Sitten päätä tullua. Montako siinä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6 päätä on. Niitäkin on 2 kokkoa, 5 gramman ja 7 gramman. Ja sitten tullua viehen lukkoja vielä. Eli siinä on kaikki tarpeellinen samassa boksissa ja sitten on sama viehenti koossa. Koosta ja siellä on kanssa se klassikkoväri. Tuossa erittäin hyvä ahvenelle, tuo punainen on ollut. Moottoriöljy toimii. Ja tuo. Ja 5-senttinen kanssa, niin kuhalle kannattaa kanssa koettaa. Ja siellä tullaan tosiaan piät kanssa. Piät tullaan kahta eri, eli tullaan tämmöistä mikropiätä. Ja sitten tullaan tuommoista normipäällä. Eli niin kuin sanoin, niin kuhalle kannattaa koettaa aina kaikkia eri kokoja. Kokoja, että joskus se ottaa ihan snabdi pikkusen 5 sentinkin jikkin kuhaa ja joskus isompaa. Että aina kannattaa koettaa eri kokoisia ja näin. Seuraava tämä lajitelma tuossa, eli siinä on saira 14 senttiä. Ja näistäkin löytyy herkkuvärit. Tämä on 353. Toimii. Ahvenille talvellakin niin ylivoimainen oli tuo väri ja sitten löytyy oranssi. Tämä väri on kanssa kuhalle joskus aivan loistava. Eli tämä 14 senttiä on sitten kuhalle rupeaa menemään jo. Että voi koetto isollekin ahvenille, en sitä sano, että kyllä siihen voi iso ahven niin ottaa. Että sairossa niin 12 senttiä, niin siihen on vielä ahve aika hyvin napsinut, että tuo joku 2 senttiä pitempi, että kyllä siihen varmaan iso ahve voi tärvätä. Mutta se selviää koettamalla, sehän se on monesti, että ei koeteta, niin ei voi tietää, mutta monesti sitten kun koettaa, niin yllättää. Sitten on tästä 5-muntarin teetteestä 7,5 sentin lajitelma. Sekin on kuhalle ja ahvenelle kummallekin. Ja tiedä kansan, niin mikäs muukkaan väri löytyy kuin tämä 353. Mikä se väri on semmoinen, että siinä se mikroiden tikeessä tahtoo toimia vähän joka mallissa. Mutta siinäkin erittäin hyvät värit ja koukut tullut kanssa mukana. Ja niin unohtu näette, niin tuossa 14 sentin lajitelmassa niin siinä tullut kanssa koukut. Että yleensä kaikissa näissä tullut koukut mukana. Ja sitten 11 sentin 5-hunter TT lajitelma. Sieltä kanssa herkkuvärit löytyy. Mä vihreän kanssa semmonen kestosuosikki ollut, että onpa toiminut joka vuosi, että ja tiellä kanssa löytyy sitten se 353 ja sieltä sitten vielä tuommoinen violetti valaako. Ja siinä tullaan koukut kanssa ja miehen. Joo, katsotaanpa lisää lajitelmia.
Sitten on Speedosta 6,5 sentin lajitelmat. Ja näistäkin hyvät toimivat värit ja Speedo toimii niin ahvenelle kuin kuhallekin. Ja näissä sitten kaikissa seteissä, mitä on ollut, niin näissä aina yhtä väriä, niin kutakki, niin 3 kappaletta. 3 kappaletta jokaista väriä. Ja niissäkin koukut tullut mukana. Kaikissa seteissä koukut ja viehelukot. Sitten on Orkan 9-senttinen lajitelma. Siitäkin löytyy mielenkiintoisia värejä. Niin luomua kuin ärsyä. Ja sitten Orka 7-sentin lajitelma. Ja siinä kanssa sitten koukut ja viehelukot mukaan. Sitten katsotaan mikro. Mikrojikilajitelma. Eli siinä tullaan saairoja. Sitten kunki. Orkas malfis. Ja sitten relaksi. Joo, siinäpä oli sitten lajitelmia ja lajitelmat käyty läpi ja verkkokaupasta löytyy laaja valikoima, mitä näetin tässä ja vielä lisää tulloo kaave aikana ja sieltä löytyy vapaasettejä jokkaiselle jotain. Ei muuta kuin ostoksille ja kireitä siimoja ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin. VK Store. Peace the fit.